Tyhmät linnut! Kaapo ja Leo ihailivat lautailijaa kovasti ja olisivat halunneet kokeilla. Nimeni on Leo. Minä olen Kaapo. Oletko sinä Kaapo? En ole. Kokeile Työnnä! Joo, poliisi tulee. Pitää mennä. Minä runkasin. Ei ole totta. Lenita on tyhmä. Joo, olet. Huora. Kaapo ja Leo olivat innoissaan kaikesta, mitä olivat tehneet. Käsittäneet loukanneensa Lenitan tunteet. Katso minua, Roosa. Olen Huora palikka. Tuo ei ole kovin kiva sana. Halo? Hei hei! Tiedätkö, mistä sanasta puhun? Huora. Nyt se soi. Lenita. Täällä minä, Kaapo. Huora.